Ja sitten se oli niissä omissa laboratorioissa semmoiset vehkeet, että mä ikinä nähnyt, vaikka mäkin olen autoalan ammattilainen, siis vanhalta ammatilta. Sen takia joku mä sen löysin yhden kaverin kautta ja se sanoi, että kun sä menet sinne, älä kysy mitään, äläkä puhu mitään. Se oli 2 metriä korkeita aidat ympärillä ja portit, automaattiportit ja kamerat ja verikoirat ja kaikkea muuta tämmöistä. Se oli semmoinen systeemi, että sen sieltä matkailuretussa, että se on helvetin vaikea sehän luvusta ja siis tehdä mitään. Se oli leipälakia, systeemiä. Se otti kannelasti ylös ja nosti sen niinku semmoinen niinku pizzalapiun varanpero ja sitten se katsoi, että onko se suorassa, tai se otti sen kannen pois sieltä ja katsoi, että onko se suora, niin kannattaa kannen tiivistä paikkaa. Sitten se väliin. Pistäkää eteenpäin. Ja sitten se on näyte. Eikös toimi? No ei toimi. Useamman kerran painellen. No, totesin, että se kansi on ihan okei. Onko se oikeassa semmoista? Ja se on tietysti mitään, niin toi hän pitää kiinni. Se oli kaikkia ihmeellistä, joka kaveri itsekin. Joo, pelkästään varkaita ja rosuja ja kaikkia. Minä aina yleensä pyydän asiantuntijoita paikalle. Soistikolla on jotain tämmöistä. Ei se lopu pohjaa. Siis oma kotitalo siinä ja halli, helvetin iso tontti ja sitten... Tämä on testattu, nyt tämä toimii. Nyt se toimii. Kokeillaan edelleen. Sakkeli niillä on vanhoja, kun se oli kauheasti asiaa. Ei mitään se teki sen ja se ei ollut kauhean kalliskaan. Korkopaino on ihan pohjaan asti. Joo, tähän palo vuonna 2020. Nyt rupeaa tulemaan. Sitten se teki peruskorjauksen ja sitten ne kakaroilla 1 vuoden tässä ja sitten ne myi sen muulle. Saatiin pumpata. Hyvin pitkään ja nyt ei sen näkymässä ole. Ja sitten hän tulevaan direktiiviin. 2 kameravannipalvelu sitten. Mutta se itse täältä päin sitten. Joo. Ja mä niin varmastuu. Se oli niinku tuttu paikka. Tuttu talo jo. Niin, että tää on ihan koti. Joo. Paitsi tää puoli tätä, kun tossa on tommonen, mennään tosta ton Ähtärintien yli, siinä on niin sanottu Ahtarasilta, niin tässä tää kylähän on jakaantunut sillä tavalla, että eihän täällä meikäläistä koskaan sano edes käydä lapsena. Eikö täältä käyty siellä? Ei, mutta se että sellaista mentiin täältä. Pois sitä kameran edestä sitten. Täältä kun mentiin tolle puolelle siltä, niin mentiin vain jalat eellä, eli hautaus. Oliko teillä sitä vihamielisyyksiä vai? Mä en tiedä, se lähti oikeastaan kauppaan 1780 ja nyt kauan jännitys kestää. Niin silloin rakennettiin kirkkoa ja sitten tuli riita siitä, niin kirkko rakennettaan ja sitten rakennettiin Vähäkymin pellolle, eli se on tuolla, silloin tuolla puolella. Se vanha piilainen kirkko. Joo, piilainen. Jossa on ne ihmisten kuvat siinä seinässä. Kyllä. Ja tämä ihan leuhkimatta, niin se on niin kuin mun kirkko, että eli se ei ole seurakunnan kirkko. Niin, sehän rakensi paikkakuntalaiset. Niin, ja ei se ole edelleenkään seurakunnan kirkko. Se on luovuttu seurakunnalle sen käyttöoikeus yhden ja toisen. Se on perikunnan maalla edelleen, ja mä olen sen perikunnan osakkaista. Eli siinä mielessä se on mun kirkko. Saanko siltä sä tänne? Ai niin. Tuolla on Metsämaalla, joka kuuluu Loimaaseen, niin on vähän samaa ongelmaa nykyisin, kun siellä on osa hautausmaasta jonkun talon maita. Joo, mä oon kuullut. Joo, se on niin, joo. Siitä on ollut lehdessä monta kertaa. Tää huonosti toimii, jos on puhtussa. Minä valitan asiantuntijaa. Kyllä. Tässä on jotain. Paina monta kertaa. Paskaa jostain ilmaa. Tää on ihan Tässä on sitten tätä jälkikasvua, eli meidän Atte. Aha. Ja
Lasse, sä tunnet ja Petikin vissiin, ja sitten nämä on mikrofoonissa Tampereelta tai muuta. Se varmaan tuossa autohommaa. Nythän on... Mä en varmaan muista se huono. Mä muistan oikein. Viielti teki konkurssin niin. Tämän muiden hoitaminen sitten. No silloin oli se korppu. Sitten on jonkun maa, jos on. Ja sitten vielä semmoinen oppimyyjä, joka tekee konkurssin niin. Niin saa niitä hoidata. Sitä aina on tehty kaikki lapsen hyväksistä. Aina kun ostat auton, niin kannattaa miettiä, että maksatko pikkasen enemmän mahdollisesti jostain paikasta, jolla on verotiedot ja asiat kunnossa ja luottotiedot. Moni ei ajattele, moni ei näe vaan, mitä halvemmalla naisen saa. Kuumalla ilmalla pitää kyllä kuumaa juomaa. Pitääkö vielä kiertää leipälaatikkoa? Jos kuumalla Siellä ilmalla on kalliita meinaa asioita. se termostaatti. Ajatella kierran, että pitää kuulla lämmittää Kaikki kaikki. saanut lisää leipää. Kun ei ole kuumaa, niin pitää kuulla vähän kierran. Se on niin painava. Ruotsissa paljon. Tonne ei ole. Siinä oli se... Oli yhteen aikaan sekä... Luopuko heti siitä tästä laarista, jos meinaatte pitää siitä? Kato kun siinä oli se... Ei se siihen uskaltaneen tulla. Ei Vielä. Mikä se kellonaika selitys oli? Toisen mä ymmärrän, mutta onko Ei sen kauankaan. Eikö ne ole kumpikin ihan ajassa? Joo. niin kuulemma. Se on vähän toinen selitys. Onko se tää on siis toinen on ihan paikallista aikaa. Nimenomaan. Juu, tässä missä istutaan. Joo. San Marinossa niillä on oma ajalaskunsa. Joo, meillä on passissa vanhassa sellainen leima, mikä on hieno ajalaskunsa mukaan. Siitä joku tulee turisti maksamaan vähän siitä leimasta. Niin. Ja sä niin tällä hetkellä myöhään tuolla kun menee Berliin.